Ystävämme Timo on rokotushommissa jälleen. Tällä kertaa hän rokottelee ihmisiä preterismia vastaan. Ja kuinkas ollakaan, minä olen myös tämän turmiollisen opin edustaja. No, onkos hänen rokotteensa turvallinen ja tehokas? Katsotaan. Analysoidaan rokotteen sisältö. Tokihan on tunnustettava, että mä en ole objektiivinen tässä asiassa, vaan mun agendani on puolustaa preterismia. Tämän kirjoituksen kommenttiosiossa on muutama kommentti. Muun muassa Juhani Laukkonen on käynyt siellä aamentamassa, mutta tämmöinen kommentti kiinnitti mun huomioni. Olen myös törmännyt useasti tähän oppiin, varsinkin pienissä rukouspiireissä, ja useat tämän opin kannattajat ovat tuoneet aggressiivisesti omaa oikeaa näkemystä esille ja suhtautuneet minun, sama kuin Juhanilla, näkemykseen vähätellen ja tyhmänä. Olen joutunut jättämään taakse useampia rukouspiirejä, lisäksi muita vakavia harhaoppeja samoissa rukouspiireissä, joista lähtin varoitettuani esiintynyt. Kerran pelastettu oppi. Jehovat ovat uskovia, synnittömyysoppi, vääränlainen ekumenia JNE. Jaa. Useampia rukouspiirejä, you say? No, tämähän on mun vinkkelistäni rohkaisevaa. Mutta siis jos nyt oletetaan, että tämä kommentti on todella totuudenmukainen, että tämä henkilö on todella joutunut lähtemään ainakin kolmesta rukouspiiristä, jollei useammasta. Ja että näissä rukouspiireissä esiintyy myös muita harhaoppeja, niin se kertoo musta jotakin. Se kertoo siitä, että niiden seurakuntien paimenet, joiden alaisuudessa nämä rukouspiirit toimii, on menettänyt kontrollin. Katson nimittäin tota listaa. Kerran pelastettu oppi. En tiennytkään, että oppien pitää pelastua ja että jos opit pelastuu vain kerran, niin se on paha. No siis tällä tarkoitetaan tietysti kalvinismia ja siihen liittyy se, että henkilö, joka rukouspiirissä tuo sitä esille, ei välttämättä osaa artikuloida sitä. Ja vastaanottava ihminen taas on ennakkoluulonen ja traditioitensa orja. Ja molemmat asiat voi ymmärtää. On vaikea lonkalta argumentoida. Siitä tulee irrallisten ajatusten sillisalaattia, mikä vaan ruokkii väärinymmärryksiä ja vahvistaa ennakkoluuloja. Mä en sano, että armon opeista ei siksi kannata puhua, mutta nämä asiat kannattaa tiedostaa, eikä ladata liian suuria odotuksia. Pitää olla kärsivällinen. Jehovat ovat uskovia. Tää nostattaa kulmakarvoja. Häh? Jehovat ovat uskovia. Ja tää saa just epäilemään, että onkohan kaikki nyt ihan siten kuitenkaan, kun tää kommentin kirjoittaja väittää. Tai ainakaan hän ei ole huolellinen sen kanssa, millaisia mielikuvia hän välittää. Eli siis, että onko kyseessä sama henkilö, joka levittää näitä kaikkia mainittuja? Tai onko näitä henkilöitä useampi? Onko he jokin klikki? Onko se leimallista koko rukouspiirille? Esiintyykö nämä samat kaikissa niistä useammista rukouspiireistä, joista hän on lähtenyt? Ja jos niin on, niin johtuuko se siitä, että sama tyyppi tai samat tyypit osallistuu niihin kaikkiin? Synnittömyysoppi. Eli en ole tehnyt tänään syntiä, en ole tehnyt koskaan syntiä. Pystyn pitämään Jumalan lain täydellisesti, jos vaan yritän tosi kovaa. Perisyntiä ei ole olemassa. No, helluntalaisuudessa on pelagiolaisuus lähes sisäänrakennettuna. Mitä ihmeellistä siinä on, että jossakin vapaakristillisessä raamatupiirissä esiintyy tämmöisiä ajatuksia? Se on helluntalaisen opivika. Vääränlainen ekumenia, eli vissiin katolisten kanssa puuhastelua, tai liberaalien luterilaisten. Siis tässäkin on se, että sekä preterismi että kalvinismi on konservatiivisia ja raamattuuskollisia näkemyksiä. Jos joku on kalvinisti ja tai preteristi, todennäköisyys siihen, että hän on myös vakaumuksellinen protestantti, kasvaa. Todennäköisyys, ettei hän hyväksy liberalismia, kasvaa. Todennäköisyys, että hän ymmärtää myös, mikä erottaa todellisen kristinuskon sen vääristymistä, kasvaa. Joten mä en luota tämän kommentin anonyymiin kirjoittajaan. Mä en usko, että hän puhuu totta. Hän levittää ennakkoluulojensa värittämiä juoruja. Hänen pitäisi mennä sen seurakunnan vanhimpien luo, joiden alaisuudessa nämä useammat rukouspiirit toimii, ja informoida heitä siitä, mitä noissa useammissa rukouspiireissä opillisesti tapahtuu, ja heidän pitää tutkia se tilanne ja tarvittaessa puuttua asioihin. Ja tästä syntyy ongelmia, koska ensinnäkin mä vähän luulen, että näillä rukouspiireillä ei ole seurakuntayhteyttä, eikä tilivelvollisuutta mitään seurakuntaa kohtaan.
ei siis ole pastoria tai vanhimpia, jotka paimentaisi näitä pienryhmiä. Ja jos ne on jonkun seurakunnan alaisuudessa, niin ei se auta, koska nykyään vapaissa suunnissa seurakuntien vanhimmilta puuttuu sekä teologinen pääoma että tunnustettu auktoriteetti. He ei yksinkertaisesti pysty puuttumaan harhaoppeihin. He ei osaa väitellä opillisesti. He ei osaa edes opettaa raamattua. Heidän pitäisi olla paimenia, mutta he ei osaa paimentaa rakastavalla, mutta jämptillä otteella. Jos jossakin seurakunnan toiminnassa esiintyy väärä oppi, niin seurakunnan vanhimmille pitää tulla tieto siitä ja heidän pitää pystyä. Heidän pitää olla kykeneviä puuttumaan siihen raamatullisesti. Jos he ei pysty siihen tai jos he on välinpitämättömiä sellaista asioista, niin heidän ei kuulu olla vanhimpia. Se on heille liian vaikea tehtävä. Ja jos nämä pienryhmät ei ole tilivelvollisia millekään seurakunnalle, niin sitten on ihan turha kitistä, koska jos sä käyt sellaisessa, niin luultavasti sä itsekään et ole tilivelvollinen millekään seurakunnalle. Niin miksi sua ja sun varoituksessa pitäisi kenenkään kuunnella? Voi olla myös, että pienryhmätoiminnassa tulee vastaan oikea oppi. Mutta se on uusi ja tuntematon kuulijoille. Se menee vastoin heidän traditioitaan ja siksi he ei hyväksy sitä ja he pitää sitä vääränä. Vaikka se on täysin kelvollinen ja raamatullinen. Heiltä puuttuu kapasiteetti käsitellä kuulemia uusia asioita, analysoida niitä raamatun valossa ja kyseenalaistaa sitä, mitä he uskovat valmiiksi. Useimmat ihmiset on tällaisia. Silloinkin pitää toimia samalla tavalla. Pitää mennä sen seurakunnan vanhimpien luo, joiden alaisuudessa tämä pienryhmä toimii, ja kertoa siitä heille. Ja heidän pitää joko puuttua asiaan tai sitten he selittää sulle, miksi sun huolenaiheesi on turha. Tai sitten he vaan rasittuu susta ja toivoo, että sä menisit pois ja lakkaisit vaivaamasta heitä. Ja jos he puuttuu asiaan, voi olla, että he puuttuu siihen omaksi häpeäkseen ja seurakunnan vahingoksi. He puuttuu siihen tavalla, joka ei pyri kuuntelemaan eikä ymmärtämään eikä reagoimaan viisaudella ja Jumalan sanan ohjauksella, vaan yksinkertaisesti vaan tyrmäämään kaiken uuden ja tuntemattoman, koska kaikki uusi ja tuntematon on pelottavaa. Koska edelleenkin puuttuu kyky analysoida argumentteja ja vastata niihin. Sillä he osoittaa, että heistä ei ole siihen tehtävää, jossa he on. Eräs mun seurakuntani vanhimmista veli pyysi mua saarnaamaan pääasiassa irakilaisille maahanmuuttajille. Se puhe on kuunneltavissa täällä mun kanavalla. Siellä kuuluu, kun tämä vanhimmista veli sanoo aamenta päälle. No mistä mä puhuin? Saarnasinko vain kerran pelastettua oppia, tai galavinismia, tai sessationalismia? No en. Mä puhuin pääasiassa Kristuksen vanhuskaudesta. Mä saarnasin evankeliumia. Mä yritin eristää näitä kuulijoitani farisealaista perinnäsäännöistä, joita vapaakristillisyydessä esiintyy, ja iloitsemaan siitä vapaudesta, mikä heillä Kristuksessa on, ja luottamaan yksin Jeesuksen ansio. Kuuntele itse se puhe, ja tee omat johtopäätöksesi. Mutta se jäi ainoaksi kerraksi. Siihen puututtiin. Ei siksi, että mä olisin sanonut jotakin väärää, vaan siksi, että se oli minä. Koska kaikki, mitä mä sanon, on sen reformoidun teologian informoimaa, mihin mä uskon. Mä saattaisin sanoa jotakin liian kalvinistista. Nyt kaikki irakilaiset on hävinnyt meidän seurakunnasta. En mä sano, että se tästä johtuu. Mutta mä en saanut edes auttaa. Mä olisin voinut tehdä jotakin sen eteen, että niin ei käy, mutta ei annettu. Häpeä ja vahinko. Joten kansi miettii, mihin sitä puuttuu ja mitä vastaan lähtee taistelemaan. Ei se ole vaihtoehto, että mä alkaisin kapinoida. Se lähettää väärä signaalin, eikä ole oikein kapinoida seurakunnan vanhimpia vastaan edes silloin, kun he tekee epäviisaita päätöksiä. On oikein olla kärsivällinen ja luottaa Jumalaan, että hän avaa ovet. Mulla on kyky ja lahja palvella sanassa, näin sanoi mulle eräs meidän seurakuntamme pastoreista. Mutta ovi sen käyttämiseen meidän seurakuntamme rakentamiseen on tällä hetkellä suljettu. Se, että mä puhun tästä, ei edesauta sen aukeamisen. Joten jos se joskus aukeaa, niin mä katson, että Jumala avaa sen. Ehkä ei se aukea koskaan, ja Jumalan ei ole pakko avata sitä. Ehkä joku muu aukeaa jossakin muualla. Mun pitää vaan olla kärsivällinen. Ja kysymys kuuluu tietenkin, että miksi mä teen sitten edelleen videoita? No tietysti, koska ei sitä ole kukaan kieltänyt. Yhtä kärsivällisesti, kun mä odotan, että se ovi joskus aukeaa, niin mä odotan sitä, että joku vanhimmista viitsisi joskus kuunnella jotakin, mitä mä sanon, ja ottaa kantaa. Mutta ei kukaan näitä mun videoitani kato, eikä kuuntele, mitä mä sanon. Joten ei siltä suunnalta tule palautetta. Ei he ole huolissaan musta. He vaan ei halua, että rauha häiriintyy. Se on sama syy, miksi välituntivalvoja puutu kiusaamiseen. Hänen rauhansa häiriintyy. Hän mieluummin teeskentelee, ettei ole mitään mihin puuttuu. Mutta nyt me paneudumme itse Timon artikkeliin. Lukekaamme.
En kovin helposti lähde kirjoittamaan tällaista tekstiä, kuitenkin koen velvollisuudekseni veljiä ja sisaria kohtaan puuttua erääseen erittäin huolestuttavaan oppirakennelmaan, joka on tulossa tai osittain tullut Suomen seurakuntien keskuuteen herätysliikkeestä riippumatta. Se on tulossa salaa ja se kytee pinnan alla. Siksi pyydän, lue tämä teksti loppuun asti. No niin, ensimmäinen kommentti. Minä en ole salaa preteristi, vaan julkisesti. Minä en halua, että preterismi tulee salaa. Mä haluan, että se tulee julkisesti. Mä olen julkisesti valmis sanomaan, että se huonosti määritelty premillennialistinen peruseskatologia, joka vapaakristillisyyteen on sisäänrakennettu, on väärin. Se pitää hylätä ja omaksua parempi ja raamatullisempi oppi. On ikävä huomata, että Timo jatkaa tätä epärehellistä retoriikkansa, jossa hän maalaa kaikista eri tavalla hänen kanssaan uskovista, että he on viekkaita ja salakavelia. Suomalainen vapaakristillisyys on ihan lässähtänyttä, identiteetitöntä ja liberalisoituvaa. Se pitää reformoida. Se kaipaa uskonpuhdistusta. Uskonpuhdistus ei ole ikinä valmis. Ikinä. Aina pitää reformoida, koska se, mikä viime vuosikymmenellä reformoitiin, alkaa nyt rapautua, kun on keskitytty välillä muihin remppakohteisiin. Joten pitää kiinnittää huomio taas siihen, mitä reformoitiin viimeksi, ja reformoida se uudelleen. Jos jokin on julkinen asia, niin se, että perinteinen eskatologinen näkemys on vararikossa ja elää ainoastaan oman kannattajasukupolvensa keskuudessa. Kaikki, mitä voidaan väittää objektiivisiksi, kiistattomiksi ja ilmiselviksi ajan merkeiksi, on vanhentunutta. Eikä ne asiat, joiden uskottiin tapahtumaan siihen mennessä, ole tapahtunut. Näitä eskatologisia asioita on pakko tarkastella uudelleen. Ja ainut syy sille, miksi joillekin voi tulla sellainen mielikuva, että tätä yritetään tehdä salaa, on se, että siitä ei yksinkertaisesti keskustella riittävästi, eikä siitä haluta keskustella. Joten minä tulen lukemaan tämän tekstin loppuun. Juu, aivan varmasti. Ja mä tulen vuorovaikuttamaan sen kanssa. Keskustellaan. Tuon opin nimi on preterismi tai osittainen preterismi. Sen keskeiset oppisisällöt ja niin sanotut kivijalat ovat siinä, että Uuden testamentin ennustamat lopun ajan tapahtumat ovat jo toteutuneet kokonaan tai lähes kokonaan. Siinä viitataan Matteus 24. Toka Tessalonikalaiskirja 2 ja ilmestyskirja. He näkevät, että nämä merkit toteutuivat temppelin tuhoutuessa vuonna 70. He perustavat väitteensä siihen, että ilmestyskirja olisi kirjoitettu ennen temppelin tuhoa. Siihenkin. Mutta ei ainoastaan siihen. Käsitteestä tarkennan, että minä olen preteristi. En tykkää nimityksestä osittainen preteristi, eli partial preterist, mutta se on mielipidekysymys. On täyspreteristejä, joita mä kutsun hyperpreteristeiksi, jotka kieltää ruumiin ylösnousemukseen ja Jeesuksen toisen tulemisen. Heidät leimataan yleisesti harhaoppisiksi. Mä itse en halua sanoa niin, koska heitäkin on monenlaisia ja heidän argumenttiensa kanssa on vuorovaikutettu mun mielestä aivan liian vähän. Mulla on siltä osin työ kesken. Aluksi toki on sanottava, että preteristejä on eri asteisia. Enkä tässä tekstissä käy läpi kaikkia asteita. Tämä kuulostaa ihan siltä, kun preteristit olisivat jotain vapaamuurareita. Jotkut uskovat tässä kirjoituksessa esiintyviä raamatun vinoutuma enemmän ja toiset taas vähemmän. En halua myöskään leimata ketään ihmistä kirjoituksella harhaoppiseksi. Aijaa. Haluan ainoastaan esitellä preterismistä nousevia opinkappaleita sen mukaan, kun olen sitä oppinut ymmärtämään. Pääpiirteissään kyseinen oppi toivon mukaan tulee läpivalaistua sellaisena kuin sitä maailmassa pääosin esiintyy. Monet heistä eivät usko antikristuksen tulevan lopun aikana tulevaisuudessa. Heidän mukaansa siis antikristus on vain yleinen henki maailmassa. Myöskään pedon merkkiin he eivät usein usko, vaan sanovat sen olevan vain ideologia. He ovat useissa opinkappaleissaan ottaneet puolitotuudet ja tehneet niistä totuuksia. Hui kauheeta. No, tämä on johdantoa, eli Timo avaa näitä asioita myöhemmin. Mutta hän on väärässä. Antikristus on vain yleinen henki maailmassa. Nope. Myöskään pedon merkkiin he eivät usein usko, vaan sanovat sen olevan vain ideologia. Nope. Hyödyllisintä tämä on siinä kohtaa, kun oikeasti katsotaan, mitä raamatukohtia Timo käyttää. Ehkä yksi vakavimmista asioista preterismissa on niin sanottu sijaisteologia, jossa he kieltävät aikanamme tapahtuvan juutalaisen paluun Israeliin olevan raamatussa ennustettu asia. Tämä oppi on todella lähellä korvausteologiaa, joka on taas erittäin vakava opillinen vinoutuma ja jopa antisemitismiin johtanut asia. He kiistävät olevansa korvausteologiaa, vaikka sijaisteologia on lähes sama asia.
korvausteologia, sijaisteologia. Mitä eroa niillä loppujen lopuksi on? Sama asia mun puolesta. Mutta hui kamala, että joku ei usko Israelin valtion perustamisen vuonna 1948 olevan Raamatussa ennustettu asia. No mä en ainakaan usko sitä. Ja Timon tehtäväksi näyttää, ketä vastaan mä teen syntiä, jos mä en usko sitä. Voi ei, se johtaa antisemitismiin. No tää on ihan väsynyt laulu, kun nykyään kaikki on antisemitismiä. Kun juutalaiset itse sanoo, että abortti on juutalainen sakramentti tai että jokin nykypäivälle ominainen degeneraatio on juutalaisten ansiota, niin silloin se on hyvä asia. Mutta kun joku ei-juutalainen sanoo, että kato, ne itse sanoo niin se on antisemitismiä. On eri versioita siitä, mistä käsite antisemitismi tulee. Mua ei kiinnosta se. Jonkin mielestä se oli joku juutalainen kommunisti ja toisen mielestä se oli käsite jo 1700-luvulla. Se ei tarkoita mitään, koska juutalaisten vihaaminen on antisemitismia, mutta palestinalaisten vihaaminen, vaikka hekin on semin jälkeläisiä, ei ole. Siis tämä perusväittämähän menee niin, että afrikkalaiset on haamin jälkeläisiä ja itä-aasialaiset, eli kiinalaiset, japanilaiset, korealaiset ja sen sellaiset olisi Jaafetin jälkeläisiä. Joten suunnilleen kaikki loput olisi semin jälkeläisiä, eurooppalaiset mukaan lukien. Useimmat juutalaiset on täysin eurooppalaisen näköisiäkin. En ikinä luulisi esimerkiksi Mark Zuckerbergia juutalaiseksi, ellei sitä olisi erikseen mun tietooni tuotu. Mä en usko, että juutalaista monikaan edes uskoo, että oli joskus sellainen tyyppi kuin Noa. Lisäksi mähän olen niin paha ihminen, että mä uskon, että tämä niin sanottu kasariteoria on luultavasti totta. Eli että oli olemassa kansa nimeltään kasarit, joka jokseenkin kokonaisuudessaan kääntyi juutalaisuuteen ja että nykyiset askenasijuutalaiset on heidän jälkeläisiä. Eli mä en yksinkertaisesti usko, että monikaan niistä, joka itseään nykyään juutalaisiksi kutsuu, todella polveutuu Abrahamista. Ja vaikka niin olisikin, niin mä en usko, että yksikään juutalaisiksi itseään kutsuva kykenee sitä objektiivisesti näyttämään toteen. Onko se paha asia? Ketä vastaan mä teen syntiä, jos mä en usko? Totuuttako vastaan? No, ei se ole totuus, jos ei sitä kyetä toteen näyttämään. Ei se ole objektiivista eikä kiistatonta. Juutalaisiako vastaan? No enhän mä transihmistäkään vastaa syntiä tee, jos mä en yhdy hänen kanssaan siihen uskomukseen, että hän on jotakin muuta sukupuolta kuin mitä hän objektiivisesti ja kiistattomasti on. Ei se, että mä en usko näiden olevan todellisia juutalaisia johda mihinkään, eikä varsinkaan mihinkään Holocaust 2.0. Mietin nyt, millä logiikalla? Ajattelen nyt, että jos mun sielumaailmaani jäytäisi hirvittävä ja irrationaalinen viha juutalaista kohtaan, niin nämähän nimenomaan olisi turvassa sen ekspressiolta, kun mä en usko, että he on oikeita muinaisten juutalaisten geneettisiä jälkeläisiä. Ja sitä paitsi mähän olen niin hyvä ihminen, että he saa mun puolesta kutsua itseään juutalaisiksi, jos he haluaa. Ja he saa mun puolesta asuakin siellä Israelin maassa, jos he haluaa, samoin kuin ihan missä tahansa muualla, missä heillä on laillinen lupa oleskella. Mä en ole karkottamassa Ben Zyskovitsia tai Ruben Stilleria Suomesta, että menkääpä juutalaiset Israeliin siitä. Munhan pitäisi karkottaa ittenikin takaisin Alankomaihin, koska he on Suomen kansalaisia ja mä en ole. Mulla olisi vähemmän oikeutta asua täällä kuin mitä heillä. Mä en vihaa heitä, mä en vaan usko, että heidän identiteettinsä perustuu todellisuuteen. Mä haluan, että he luopuu juutalaisen identiteetistä ja ottaa vastaan Jeesuksen ja omaksuu kristityn identiteetin. Se on mitä kristityn kuuluu haluta ihan kaikille ihmisille ja ihmisryhmille. Toisen maailmansodan aikana oli muitakin maita kuin Saksa, missä ihmisiä vangittiin keskitysleirille heidän syntyperänsä takia. Yhdysvallat. Siellä vangittiin keskitysleirille japanilaisia. Meillä on tänäkin päivänä äänekkäitä ihmisiä, jotka haluaa poistaa yhteiskunnasta ne, jotka ei pysy siinä ruodussa, joka heille sanellaan. En mä halua sellaista tehdä kenellekään. Oli syntyperä ihan mikä vaan. Ei ihmiset on muuttunut, vaan ovat syntisiä edelleen ja syntisen ihmisen potentiaali ja tendenssi alistaa ja sortaa toista on pelottava. Maailmassa on muitakin kansoja, jotka on kärsinyt. Venäläiset, saksalaiset, kiinalaiset. Näitä kaikkia on kuollut miljoonittain. Miljoonittain viimeisen 120 vuoden aikana. Eikä sääli liikuta kenenkään sydäntä näitä ihmisiä kohtaan, koska nämä nähdään pahoina. Se, miksi käsitteestä korvausteologia ei tykätä, johtuu siitä, että se on leimakirves, jonka tarkoitus on lopettaa kaikki keskustelu. Eikä se ole myöskään totuudenmukainen käsite, koska se pistää sellaisia sanoja ihmisten suuhun ja sellaisia ajatuksia ihmisten päihin, joita siellä ei ole, joista he ei ole samaa mieltä.
Korvausteologia tarkoittaa sitä, että on Jumalan kansa, Israel, joka hylätään tykkänään. Ja korvataan tykkänään uudella kansalla, joka on pakanoista koostuva seurakunta. Ja tämä ei ole totuudenmukaista. Mä en usko semmoiseen. Alkukirkon kristityt oli suureksi osaksi juutalaisia, kunnes seurakunta alkoi levitä Jerusalemista Juudeasta Samariaan ja aina maailman ääriin. Silloin siihen seurakuntaan, joka on se todellinen Israel, jonka kanssa Jeesus teki veressään ja ruumiissaan uuden liiton ja joka koostui suurimmaksi osaksi juutalaisista, alkoi tulla ei-juutalaisia sisään. Ja kun näin kävi, oli omaksuttava uusi paradigma, eli se, että Jeesus Kristus on purkanut erottavan väliseinän juutalaisen ja pakanan väliltä, ja että Kristuksessa ei ole enää juutalaista eikä kreikkalaista, ja että ne, jotka oli ennen kaukana, hän on nyt Kristuksessa tuonut lähelle ja antanut heille Israelin täydet kansalaisoikeudet. Joten sanaa korvausteologia käyttää vain sellaiset ihmiset, jotka on kyvyttömiä ja tai haluttomia ymmärtämään noita asioita. Ne on kaikki täysin Raamatun mukaisia. Ja vaikka tämän selittää, niin reaktio on kuin veisi lapselta tikkarin suusta, koska siinä katsotaan menetettävän Israelin kansan erityinen suunnitelma ja asema lopun aikoina ja niin päin pois. Kysytään, että kai sä uskot kuitenkin, että Israelin kansalla on jokin rooli tai suunnitelma lopun aikoina. Ja jos vastaa kompromissin vuoksi kyllä, niin sitten on keskustelu käyty ja vaaran vältetty ja epäjumalan patsas jätetty pysty. Mutta mä en voi sanoa siihen kyllä, kun mä en usko sellaisen. Joten palataan taas lähtöruutuun ja korvausteologiaan, kun ei nämä ihmiset ymmärrä, että se taakka todistaa ja perustella on heillä. Mä olen perustellut miksei, mutta he ei perustele miksi kyllä, koska heillä on valta-aseman tuoma etulyöntiasema, kun he edustaa valtanäkemystä. Se tekee heistä laiskoja ja tylsäteräisiä. Eräs tärkeä argumentti sille, miksi nykyinen Israel ei enää edusta yhtään mitään ja miksi niillä, joita nykyään juutalaisiksi kutsutaan, ei ole enää mitään erityisroolia Jumalan kansana tai jonkinlaisena rattaana Jumalan pelastushistoriallisessa koneistossa, on tämä, mitä Pietari sanoi Jeesuksesta, apostolien työt 3, jakeet 22 ja 23. Sillä Mooses on sanonut, profeetan minun kaltaiseni Herra Jumala on teille herättävä veljenne joukosta, häntä kuulkaa kaikessa, mitä hän teille puhuu. Ja on tapahtuva, että jokainen, joka ei sitä profeettaa kuule, hävitetään kansasta. Hävitetään kansasta. Mitä se tarkoittaa? Jos lähdetään siitä, että meillä on entiteetti nimeltään Israel, jonka keskellä Jumalan poika syntyy ja jonka keskuudessa kolminaisuuden toinen persoona esiintyy lihassa ihmisenä, profeettana, niin se on haaste jokaiselle sen entiteetin jäsenelle. Joka ei sitä profeettaa kuule, hävitetään kansasta. Ja moni eittämättä koki tuon hävittämiseksi tulemisen konkreettisena kuolemana, kun Jumalan viha ilmestyi vuonna 70 ja hävitti Jerusalemin ja viimeisetkin, mitä vanhan liiton Jumalan palveluksesta oli jäljellä. Mutta eivät kaikki kuolleet fyysisesti, ja silti heidät hävitettiin kansasta. Muuten Pietari ja Mooses vaan uhkailisi tyhjää. Ennustettu profeetta tuli, ja moni ei uskonut, mutta heitä ei hävitetty kansasta, vaan he sai edelleen olla Israel, ja samoin heidän jälkeläisensä aina tähän päivään saakka. Selvästi tämä, mitä Pietari tässä sanoo, ei tarkoita kerrassaan mitään niille ihmisille, jotka uskoo Israelilla olevan jonkinlainen erikoisrooli lopuaikoina. Kun nyt joku on hävitetty kansasta, niin miten häntä voi koskea mikään sille kansalle annettu lupaus, oli hän fyysisesti elossa, eli ei. Ja miten hänen jälkeläisiään voivat ne lupaukset koskea, kun hänet on hävitetty kansasta? Miten hänen jälkeläisensä voi silloin olla osa kansaa? Osaksi kansaa takas pääsee vain ja ainoastaan Jeesuksessa. Jumala on voimallinen herättämään henkiin kenet tahansa, jonka hän on hävittänyt kansasta. Se on mitä Paavalikin sanoo puhuessa roomalaiskirjassa öljypuusta ja poiskatkutusta oksista ja niiden takaisin oksastamisesta. Mutta minä olen kuullut sitä profeetta. Samoin monet muut, jotka ei voi todistaa polveutuvansa Abrahamista ja joille sillä ei ole edes mitään merkitystä. Tämä profeetta on saarnatun sanan kautta ilmestynyt minulle. Ja minä olen kuullut häntä. Ja minä olen päässyt osaksi sitä kansaa, josta nämä muut on hävitetty, koska he eivät kuulleet sitä profeetta. Ja siihen aikaan, kun tuo profeetta Jeesus Mooseksen ennustuksen mukaan ja Pietarin vahvistamana ilmestyi, niin monihan kyllä kuuli häntä. Ja heitä ei hävitetty kansasta, vaan he sai pysyä sen kansan jäsenin. Meillä on ilmestyskirjassa kaksi symbolia, maa ja meri. Enkeli heittää tulta maan päälle ja maasta nousee peto, ja myös merestä nousee peto, ja enkeli heittää mereen kiveen ja niin edelleen. On yleisesti tunnustettua monien Raamatun kommentoijien keskuudessa, ja erityisesti preteristit on huomioinut tämän, että maa symboloi ilmestyskirjassa aina juutalaisia, ja meri symboloi kansoja, pakanoita. Ja ilmestyskirjan
21. luvun alusta luemme, että minä näin uuden taivaan ja uuden maan, sillä ensimmäinen taivas ja ensimmäinen maa ovat kadonneet, eikä merta enää ole. Mutta hetkinen, sanoo perustelemattoman ja oletetun peruseskatologian äidin maidossaan litkinnyt NNN polven helluntalainen. Tämä tekstihän selvästi sanoo, että iankaikkisuudessa, kun Jumala ensin räjäyttää Alderaanin ja sitten luo uuden Alderaanin, niin siinä uudessa Alderaanissa ei ole enää valtameriä, vaan kaikki on yhtä maata vaan. Ei, tämä teksti ei tarkoita sitä. Tämä teksti ei tarkoita, että on oleva uusi maapallo, joka on topografisesti sellainen, ettei siinä esiinny merialueita. Vaan, jos me luemme tämän tekstin huomioiden meren symbolisen merkityksen, niin mitä ei ole enää oleva uudessa taivaassa ja uudessa maassa? Pakanoita. Ei ole enää erottelua juutalaisen ja pakanan välillä. On vaan niitä, jotka on Kristuksessa ja niitä, jotka ei ole. Israelin kansa, sellaisena kuin se Uuden testamentin loppuun mennessä tunnetaan, on tehnyt välineenä tehtävänsä ja siihen on sulautunut uusi entiteetti, eli kaikki Jeesuksen nimeä tunnustavat ihmiset kaikissa kansoissa ja kaikilla kielillä. Jesaja 62:2 kirjoittaa, että kansat näkevät sinun vanhurskautesi, kaikki kuninkaat sinun kunniasi ja sinulle annetaan uusi nimi, jonka Herran suu säätää. Ja apostolien teot 11:26 vahvistaa. Ja he vaikuttivat yhdessä kokonaisen vuoden seurakunnassa ja niitä oli paljon, jotka saivat heiltä opetusta. Ja Antiokiassa ruvettiin opetuslapsia ensiksi nimittämään kristityiksi. Näin Sion sai uuden nimen. Mutta jos sulla on vaikeuksia uskoa, että uusi taivas ja uusi maa eivät ole ensin räjäytetty ja sitten uudelleen luotu Alderaan, niin selitäpä tämä. Jesaja 65 jakeet 17-20. Sillä katso, minä luon uudet taivat ja uuden maan. Entisiä ei enää muisteta, eivätkä ne enää ajatukseen astu, vaan te saatte iloita ja riemuita iankaikkisesti siitä, mitä minä luon. Sillä katso, iloksi luen minä Jerusalemin riemuksisen kansan. Minä iloitsen Jerusalemista ja riemuitsen kansastani, eikä siellä enää kuulla itkun ääntä eikä valituksen ääntä. Ei siellä ole enää lasta, joka eläisi vain muutaman päivän, ei vanhusta, joka ei täyttäisi päiviensä määrää. Sillä nuorin kuolleen 100-vuotiaana ja vasta 100-vuotiaana synnintekijä joutuu kiroukseen. Sitten luetaan vielä ilmestyskirjasta luku 21, jakeet 1-4. Ja minä näin uuden taivaan ja uuden maan, sillä ensimmäinen taivas ja ensimmäinen maa ovat kadonneet, eikä merta enää ole. Ja pyhän kaupungin, uuden Jerusalemin, minä näin laskeutuvan alas taivaasta Jumalan tyköä valmistettuna niin kuin morsian miehellensä kaunistettu. Ja minä kuulin suuren äänen valtaistuimella sanovan, katso, Jumalan maja ihmisten keskellä, ja hän on asuva heidän keskellänsä, ja he ovat hänen kansansa, ja Jumala itse on oleva heidän kanssaan, heidän Jumalansa. Ja hän on pyyhkivä pois kaikki kyyneleet heidän silmistänsä, eikä kuolemaa ole enää oleva, eikä murhetta, eikä parkua, eikä kipua ole enää oleva, sillä kaikki entinen on mennyt. Ei kuolemaa ole enää oleva, halleluja! Kun ollaan iankaikkisuudessa ja kaikki elää ikuisesti. Mutta eikö sä huomannut, mitä Jesaja sanoi? Nuorin kuolee 100-vuotiaana. Ja 100-vuotias synnintekijä joutuu kiroukseen. Eli Jesajan mukaan uudessa taivaassa ja uudessa maassa on kuolemaa ja syntiä. Ja ilmestyskirjassa taas ei ole kuolemaa. Onko tämä ristiriita? Miten selitetään? Miten harmonisoidaan? Et osaa, eikä sulla ole vastauksia, koska sä operoit itsestäselvyyksissä ja olettamuksissa, etkä osaa kyseenalaistaa omia uskomuksiasi. Mulla on selitys. Uusi taivas ja uusi maa eivät ole iankaikkisuus, eivätkä räjäytetty ja uudelleen luotu Alderaan, vaan ne ovat uusi hengellinen todellisuus. Ilmestyskirja 21:2 kertoo taivallisesta Jerusalemista ja 22 jakeet 14-15 jatkaa. Autuat ne, jotka pesevät vaatteensa, että heillä olisi valta syödä elämän puusta ja he pääsisivät porteista sisälle kaupunkiin. Ulkopuolella ovat koirat ja velhot ja huorintekijät ja murhaajat ja epäjumalan palvelijat ja kaikki, jotka valhetta rakastavat ja tekevät. Oh, kaupungissa ei ole kuolemaa eikä syntiä. Kaupungin ulkopuolella on. Mutta mikä silloin on kuolema? Mitä tarkoittaa, ettei sitä enää ole? Koska kyllähän me kaikki kuollaan. Ja mikä on tämä kaupunki? Kuuntele, mitä hebrealaiskirja sanoo kaupungista. Hebrealaiskirja 12, jakeet 18-24. Sillä te ette ole käyneet sen vuoren tykö,
jota voidaan käsin koskea ja joka tulessa palaa, ettekä synkeyden, ette pimeyden, ette myrskyn, ette pasunan kajun, ettekä äänen tykö, joka puhui niin, että ne, jotka sen kuulivat, pyysivät, ettei heille enää puhuttaisi, sillä he eivät voineet kestää tätä käskyä, koskettakoon vuorta vaikka eläinkin, se kivitettäköön. Ja niin hirmuinen oli se näky, että Mooses sanoi, minä olen peljästynyt ja vapisen. Vaan te olette käyneet Sionin vuoren tykö ja elävän Jumalan kaupungin, taivaallisen Jerusalemin tykö ja kymmenien tuhansien enkelien tykö, taivaissa kirjoitettujen esikoisten juhlajoukon ja seurakunnan tykö ja tuomarin tykö, joka on kaikkien Jumala ja täydelliseksi tulleiden vanhurskasten henkien tykö ja uuden liiton välimiehen Jeesuksen tykö ja vihmotaveren tykö, joka puhuu parempaa kuin Aabelin veri. Tämän sanoman vastaanottajat eivät ole käyneet fyysisten asioiden tykö, vaan hengellisten asioiden tykö. He on tulleet suuremman hengellisen todellisuuden äärelle, joka on parempi kuin vanhat fyysiset ja käsin kosketeltavat esikuvat. Taivaallinen Jerusalem on jotakin, jonka tykö jo he silloin siellä olivat käyneet. Joten emmekö yhtä lailla me, jotka olemme omana aikanamme tulleet Kristuksen tykö, ole käyneet sen saman hengellisen Sionin vuoren ja taivaallisen Jerusalemin tykö. Ei meillä ole kontrastina Horebin tai Siinain vuorta, kuten heillä oli. Mutta emmekö mekin aina seurakuntana kokoontuessamme ja ehtoollista nauttiessamme käy uuden liiton välimiehen Jeesuksen tykö ja vihmontaveren tykö, joka puhuu parempaa kuin Aabelin veri. Ja jos vielä takerrutaan siihen korvausteologiaan ja Israelin ja seurakunnan eroon, niin näetkö tuota? Että te olette käyneet taivaassa kirjoitettujen esikoisten juhlajoukon ja seurakunnan tykö. Dispensationalismin perusteesejähän on, että Israel on erikseen seurakunnasta ja koskaan ne eivät kohtaa. No tässä ne kohtaa. Maallista Israelia edustavat hebrealaiset, lihan puolesta Abrahamin jälkeläiset, ovat käyneet seurakunnan tykö ja kaikki naisten uuden liiton vekottimien ja vimpaiten tykö. Ja hebrealaiskirjeen sanoma vastaanottajille onkin, te olette käyneet tykö. Älkää menkö pois, ei ole mitään mihin palata. Ajattele, taivaallinen Jerusalem ja seurakunta ja esikoisten juhlajoukko ja uusi liitto ja Jeesuksen veri kaikki samassa virkkeessä, kaikki yhtenä kokonaisuutena, jonka tykö on käyty jo 2000 vuotta. Ja ajattele kaikkia näitä ajatuksia ja oppeja siitä, että pitää vielä rakennettavan temppeli Jerusalemiin ja että siellä jopa uhrataan. Niin mitä muuta se on kuin näiden suurempien hengellisten asioiden hylkäämistä ja käymistä taas fyysisten tykö? Niin, mutku se on ennustettu, että niin tulee käymään. Ja tässä sä olet väärässä. Eipä ole ennustettu. Ja sikäli, kun on ennustettu, ne ennustukset on toteutunut jo. Joten jos näin on, jos taivaallinen Jerusalemin ja Jumalan asuinsia on jo meidän keskuudessamme, niin miksi me silti kuolemme? Miksi kuolema vielä on, vaikka Raamattu sanoo, että kuolemaa ei enää ole? No koska sä ymmärrät väärin, mitä Raamattu tarkoittaa kuolemalla. Johannes 11.25-26 Jeesus sanoi hänelle, minä olen ylösnousemus ja elämä, joka uskoo minuun, se elää, vaikka olisi kuollut. Eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Uskotko sen? Tätä se tarkoittaa. Jos sä uskot Jeesukseen, sä et ikinä kuole. Uskotko? Mutta kuolenhan mä. Juu, mutta sä elät. Vaikka olisit kuollut, kuolema ei enää voi sulle mitään, koska Kristus on voittanut kuoleman. Kuolemalla ei ole valtaa suhun, vaan sä saat elää iankaikkisesti Jeesuksen kanssa. Sä pääset taivaaseen. Näin kuolema selvästi tarkoittaa jotakin muuta kuin yksistään sitä, että sydän lakkaa lyömästä, keuhkot hengittämästä, aivot ajattelemasta ja ruumiin kompostoitumista. Vaikka nämä kaikki tapahtuu sulle, niin jos sä olet Kristuksessa, sä et kuole. Ja jos sä et ole Kristuksessa, nämä kaikki tapahtuu sulle ja sen lisäksi sä kuolet. Sua kohtaa toinen kuolema, joka on tulinen järvi, johon heitetään kaikki, joiden nimeä ei ole kirjoitettu teurastetun karitsan elämänkirjaan hamasta maailman perustamista. Kuolemaa ei enää ole, koska Jeesus on voittanut sen. Merta ei enää ole, koska ei ole enää eroa pakana ja juutalaisten välillä. Maatakaan ei oikeastaan enää ole, koska maahan tuhottiin tulella. Vanha kosmos, vanhat taivaat ja maa on poissa ja niiden sijaan on tullut uusi, jossa ei enää vaikuta maailman alkeisvoimat, vaan Kristus. Joten se siitä korvausteologiasta ja Israelin erityisroolista lopuaikoina. Mä en usko sellaisiin ja mä olen valmis vääntämään niistä, että miksi.
On syytä ytimekkäästi puuttua ja rokottaa koko Suomen seurakunta tätä oppia vastaan. Tämä oppi on tulossa. Eikä varsinkaan nuori sukupolvi käsitä sen suurista vaaroista, koska tämä oppi on järkeisoppi, joka tekee osatotuuksilla tyhjäksi Jumalan sanan mielestöni paljon ovelammin kuin esimerkiksi viime vuosina Suomessa levinnyt kalvinismi. Nuori sukupolvi ei käsitä sen takia, koska vanha sukupolvi vaan laiskasti olettaa, eikä pysty opettamaan nuorelle sukupolvelle sitä, mikä heidän mielestään on oikea oppi. Nuori sukupolvi näkee sen vararikon, joka moniin niihin perusteluihin sisältyy. Eikä olekin ihmeellistä, kun Israelin valtio perustettiin vuonna 1948, kun salama kirkkeltä taivalta. Ei enää kelpaa perusteluksi, varsinkaan kun se ei ole edes totta. Se oli pitkällisen tietoisen ja tarkoituksellisen masinoinnin ja hirveän verenvuodatuksen tulosta, eikä vain jotakin, mikä yhtäkkiä tapahtui puoli itsestään kenenkään tajuamatta. Eikä yhtään luonnonlakia rikottu siinä prosessissa. Se ei ole mikään ihme. Joten kenellä tässä on lupa puhua osatotuuksista? Siksi sielujen tähden pyydän, että perehdyt tähän lyhyehköön tekstiin huolella ja jaat sitä rokotuksena ystävillesi ja seurakunnallesi linkkinä, jos koeteltuasi niin parhaaksi näet. Taas Timo itkee hukkuvien sielujen tähden, jotka hukkuvat, kun ei uskota, että Israelin kansalla on erityissuunnitelma lopun aikoina. No okei, kai voidaan pitää legiittinä huolena sitä, että joku sielu hukkuu, kun ei uskota, että pedon merkki on mikrosiru. Ja sitten joku ottaa sen mikrosirun ja niin tuli mitätöidyksi Jeesuksen koko uhrityö tuon henkilön kohdalla. Yhden hiivati elektroniikkayksikön takia. Sitä mä en arvosta yhtään, että itketään hukkuvista sieluista, kun se perustuu siihen, että ei uskota prikulleen kuin hän. Sen huolen mä kyllä sen sijaan tavallaan ymmärrän, että joku implikaation kautta ei huomaa tai usko, kun ennustetut lopun ajan asiat sitten tapahtuu ja hän tulee osallistuneeksi asioihin, joista menettää pelastuksen. Mä en ole siitä samaa mieltä ja musta se on väärin, mutta mä ymmärrän huolenaiheen. Se on systeemin puitteissa ihan legiitti. Mä toistan sen, mitä mä olen sanonut Petri Paavolaa viimeksi käsitellessäni, että ylimieliset ihmiset, joilla ei mielestään ole mitään koeteltavaa, on kaikkein aulimmin rohkaisemassa ihmisiä koettelemaan tuottamansa materiaali. He ei usko, että heidän tuotoksissaan on mitään koeteltavaa, ja siksi on helppo rohkaista ihmisiä koettelemaan. He on eristäytynyt kritiikiltä uskollisten ihmisten kuoroja vakiintuneiden traditioitensa taakse. No, mä koettelen mielelläni, ja mä näen hyväksi jakaa tätä artikkelia niin monelle kuin vaan mahdollista. Mutta kommentaarin kerran. Ei kannata ihan mitä tahansa itsensä tökkiä kuvainnollisesti tai konkreettisesti, vaan ota itse selvää asioista ja muista, että ei se tee miksikään totuuden ja oikeaoppisuuden puolustajaksi ja herran soturiksi, että luetaan yksi artikkeli, jossa varoitetaan tuhurmiallisesta harhaopeista ja sitten kaakatetaan se yksi yhteen kaikkeen maailmaan, vaan osoita halusi totuuteen sillä, että sä kuuntelet myös, mitä näihin vastataan. Ja näin päättyy ensimmäinen osa. Seuraava väliotsikko on historian vääristys ja tähän meidän on luontava päättää tämän artikkelin käsittelyn tältä erää. Luetaanko lisää?